Ja jälleen kerran tässä olisi meidän uutiset. Eli meillä on täällä uusia varusteita, sitten story-snackia ja meillä on myöskin Jorvik Gazette. Niin joo. Lähdetäänpä tsekkailemaan sitten, että mitä tämä tarkoittaa. Terve vaan taas kaikille ja tervetuloa jälleen kerran uuden jakson pariin SSOta. Elikkä tosiaan meillä on Jorvik Gazette ja sitten me saatiin uusia varusteita sekä story-snackia. Ja koska mä olen tässä jo, niin aloitetaanpa story-snackilla sitten. Elikkä seuraavan kolmen viikon aikana meidän on hoidettava tätä saplingia. Eli tämä story-snacki on nyt tällä hetkellä pelkästään tätä, että meidän pitää huolehtia tästä. Mutta se mikä on mielenkiintoista tässä hoitamisessa on se, että minkälainen se teleportti tulee olemaan. Et sitä mä itse odotan ainakin jännityksenä, että miten se jatkuu tänään. Kun mä teen tämän tästä näin. Hey Lisa, do you think everyone is okay? That Volowitz was scheming something for sure, so I don't really know. What I know is their strength. Let's trust our friends. They will be fine. Mrs. Holsworth and Beatrix are with them. I know it's hard, but try not to think too much about it, Linda. You're right. Worrying about them won't change anything. Okay. We can only do what we can. Ja sitten tää kasvaa taas. Okei. Tää nyt niinku menee. Onko se melkein ympäri? Se on melkein ympäri, mutta ei ihan. That's interesting. Joo, ymmärsin. Alright. Siinä oli story-snackia. Ja nyt tätä pitää niin kuin joka viikko käydä hoitamassa, mutta uutiset kyllä muistuttaa siitä asiasta aina, kun on sen aika. Tsekataan sitten varusteet. Eli me saatiin tänne näköjään Sunset Trail. Nämä kaksi oli kuulemma jo myynnissä, nämä sininen ja keltainen. Katsotaan täältä puolelta. Niin, eli tähän kuuluu niinku päitset, sit suojat, toi huopa ja sitten rusetti ja noi pintelit, jos ei halua näitä. This is actually kind of cute. Like really cute. Mä tykkään itse asiassa näistä. Tässä on myös tosiaan valkoista ja mustaa myös tarjolla. Mutta nämä kaksi väriä on ollut jo kuulemma aikaisemmin jossakin päin myynnissä, en ole ihan varma missä. Dundulissa näköjään. Hetkonen, the sky blue and honey variation match with the blankets already released in Moorland. Sitä se tarkoitti, okei. Okay. Plus the onyx and snow white variation make it easy to mix and match with your friends. The set is on display and ready to purchase in the global store and shops in Dundul. Okay. Eli Moorlandissa on jo näitä tämän tyylisiä myynnissä. Mulla ei ole mitään muistikuvaa asiasta. Mut joo. Lähdetään sitten tonne Jorvikin. Injärlahem, joo. Eli otetaan koffapikappi ja mennään sinne siis. Tosiaan, jotta sä pystyt tekemään tämän Jorvik Gazette tehtävän, niin sulla pitää olla avattuna
epona ja sit sun pitää olla avannut ne portit niinku Crescenttiin ja New Hill Crestiin. Täällä on liitoksissa sitten ilmeisesti siihen, että tää tulisi niinku sen tehtävän jälkeen sitten. I guess. Missä kulmassa se nyt on? Meninkö just ohitte? Menin. Tää on niin outoa olla Jarlasta niin sillä, että tää oli jotain uutta tuolla. Koska tää on niin vanha paikka kuitenkin. Another rider, I'm telling you, I don't do haircuts. I won't change your horse's name and I don't sell sausages or hay. Sausages or hay. I'm the press, you know, the journalist. Tell that to all your friends, and better yet, remind the guy with the glasses over there. He already asked me what I'm doing about 100 times, okay? That 100 times today. Why are you so riled up? Wait, you're not here to buy something from me? You just stopped by to say hi? Oh my 18, a normal person seems to be rare on this side of the island. I'm Iman, and this is my trusty steed, Sahara. We came over from out east to make a newspaper about the daily life and happenings in Jorvik. Behold, the future office of the Jorvik Gazette. Okay, it's not much yet, but with your help it could be. Niin tuossa on yksi niistä. Okei. Nyt mä ymmärsin. Että Morlandissa on tosiaan näitä myynnissä. Mä en edes muistanut noita. What do you say? Help a gal and all mare out? Joo, totta kai. Sweet, I'm almost ready to open office. All that's left to do is put up a sign. I would have put it up myself already, but the darn thing is heavier than a soaking wet shearer horse. Ja meidän olisi tarkoitus meidän olisi tarkoitus yrittää jotenkin saada se. No, mulla tämä yksisarviseni, joten ehkä. Would you look at that? And it's not even crooked. I appreciate the help, Caitlin. Yeah, I know who you are. There's talk of you all across the island, even the tiny little town where I come from. Who have you been talking to? I hope you've heard good things. Yeah. You know what they say. A good journalist never reveals her sources. Let's just say I trust you enough to make you an offer. The Jorvik Gazette is free from outside influence, but working alone is no fun. If you want to join me and disputing this paper across Jorvik and keeping people informed, I would love to have you on board. That's cool. You'll be paid, of course. Think of it as a part-time job. No, part-time jobbia on kyllä ihan kiva saada. You will help the Jorvik Gazette? Awesome! It will be in all the papers. Caitlin elevates the voice of Jorvikians with one simple paper delivery. I've got the paper delivery over silver grade post office, but given Sahara load-bearing days are over, I can't ride over there and fetch it. Maybe you and Frost could? Ehkä. Rusko, mitä sä teet taas? Elikkä Stevelle siis. Joo. Ei Stevelle kuin Silveriin. Siihenkö menit istumaan? Mä en ole vielä levittänyt mattoa ja hän päätti mennä makaamaan maton päälle, joka oli seinää vasten. Ihan kaato sen.
Mä tosiaan muutin tossa viikonloppuna ja mulla on tää asunto edelleen vähän kesken. Mutta joo, kyllä tää pikkuhiljaa. Sitten tulee asuntoesittelyvideo ja ruskan esittelyvideo jne. Still a great post office, how may I help you? Oh, it's you! If you're here to pick up mail, the only package I have is a pulled paper delivery for Iman Highland. That name sounds familiar. Oh yeah, the Highlands. Our families go way back. Lots of history as horseback mail deliveries. Jorvik used to have weaver roads and towns were more isolated back then. So people used to rely on folks like us to deliver news and letters, just like the Old West. Funnily enough, today marks a century since Jorvik's first horseback mail delivery. My great uncle, en tiedä kuinka monta greittiä mä heitin siihen, mutta joo, Mustang Miles was first to set out. He rode from South Hoof to Rockville in less than a day and switched his horses 15 times. Quite a story, right? Maybe Iman can put it on the first edition of her Jorvik Gazette. You're so easy to talk to. Let Iman know I'm here if she wants any photography work for the paper. You should get back to your life. I'm sure Iman is looking forward to starting up this newspaper once and for all. Selvä. Ja let's go. Wait. Se näytti eri suuntaan, eikö näyttänytkin? Ei. Eiku. Näyttääkö? Ei, se on vaan just... Ei, mä en osaa katsoa vaan tätä helkkarin niinku karttaa. You're back. Now all I need is some stories to put on the paper. Maybe I should have thought about this before. You tell Iman about Derek's story. You got the story out, Derek. Quite unusual postman photography, Derek. A quiet, unassuming postman photography, Derek. You must be a natural. Say, how do you feel about bringing the news to Jorvik? Joo, I'm excited sharing news. Joo, kyllä, ehdottomasti. You heard that Sahara Caitlin is a natural. One of us. You got some serious journalist skills, so I'm impressed. Which gives me an idea. I want to invite you to work to the Jorvik Gazette, Caitlin. Not as a part-time helping hand, though, as a real journalist. First thing first, we've got to spread news about the news. These flyers should do the trick. Selvä. Eiköhän lähdetä sitten laittamaan flyereita paikoilleen. Mihin pitää laittaa eka? Handed out flyers. Pitääkö niitä antaa siis ihmisille vai pitääkö niitä laittaa kiinni? Ei niitä pitää ottaa kiinni. Joo, tonne. Postilaatikoita. Okei. Enpä ole koskaan katsonut, että täällä olisi postilaatikoita. Ei jaettukaan niitä kaikille, melkein loppu kesken noin. Flyerit. Done and dusted, Jorvik Gazette will be talk of the town in no time. With that out of the way, I'm gonna give you a lowdown on how to find the best stories. You know the best way to get a story out of someone? Annoy them. Please don't pest someone if they don't want to tell you something. Journalist interrogation is important, and we have the cassette to be. Please don't pester someone. Okay. To be truthful and represent Jorvik as the best possible way. But what is important is asking the right questions. The better question, the better is the answer, kind of thing.
What make people think? Turn expectations on their head. No nyt menee Vatilla hermo. Kun pieni kiusaa, tai pieni siis häiritsee hänen kauneusuniaan. Eikä usko. Now get out there and find some awesome stories. I have promising leads to get you started. Roska! Tänne! Roska! No Vatti tulee. Vatti tulee tänne, joo. Tule äitin viereen. I guess not. Now get out there and find some awesome stories. I have promising lead to get you started. First up, we want extreme focus stories. Horses are a huge part of the island identity, after all. Identity. Sources say Jacob Colbert has bred Arabian horses on the island since forever. My grandmother even bought Sahara from him years ago. You're gonna ride over to the Coldspool mill and get the scoop. In the meantime, I'll be chasing a lead on the horse island. Some call it Lost Atlantis of Jorvik. Hei, kuulkaas pojat. Mä kyllä nyt itse asiassa joudun tekemään siltä, että mä heitän tän nyt sinne Koulutustaukolle. Ja sitten mun pitää pieni tauko kuvaamisesta. Nimittäin sovittiin Frostilaisen kanssa, että me kouluteltais tuossa tasalta ja kello on nyt 10 vaille ja mun pitäisi hakea vielä ruokaakin. Joten mä jätän tämän. Hyvä kun mä sanoin, että mä jätän tän tähän. Tarkoitan sitä, että me jatketaan tuosta Koulutustaukosta ensi kerralla, eli niin kun basically jätän tähän näin, mutta mähän tajusin, että mä joudun siirtämään tätä heppaa, koska mä koulutan tätä. Vitsi, mä oon nero. Mut joo, tosiaan teille tämä ei ole mikään aikahyppy kuitenkaan, mutta kuitenkin sanon sen verran, että tässä tulee pieni tauko, jonka aikana kissat saa rauhassa tapella keskenänsä. Mut jes, see you soon. Tulipa todistettu, että niinku, nää radat muistaa vaikka unissaan. Jesus Christ. Oho, mä oon monta kertaa nukahtanut puhelussa, mut sillä tavalla niinku, että mä oon ollut vaan hiljaa ja sit puhelussa olevat on ollut silleen, Anu, onks sä siellä? Ja sit mä niinku tavallaan havahdun siihen, että joku niinku me kutsuu mua nimeltä. Mut sit mä puhuin vittu ite. Se ei mene mun kaaliin, että miten tämä toimii. Sä älpyt selittää jotain asiaa, sit sä yhtäkkiä älpyt näkee unta ja älpyt kertoo siitä unesta. I have no fucking idea, mutta se oli ihan vittu. Sit kun mä tiedätkö, havahduin siihen, että mä rupein kyseenalaistamaan, että mitä vittua sä puhut. Okei, joo. Sellainen. Näytin jo pätkän. En saanut nauhoitettua. Mulla on jälkinauhoitus tosiaan Actionissa olemassa ja sen perusteella mä teen Kensin jututkin esimerkiksi. Mut mä en saanut ihan sitä nauhoituspätkää, missä mä oikeasti turkahdin. Siis mä niinku legit, me puhuttiin, tai siis korjaan, minä puhuin. Ja tää mun kaveri kuunteli. Mä muistan, että mä rupesin kertomaan just tästä, että mua väsyttää ja kuinka mä nukahtelen jne. Tai niinku, että saatan nukahtaa sille ihan vaan näin. Ja sit mä rupesin selittämään, siis niinku, että mä havahduin hereille, kun mä selitin jostain esimiehestä ja kuinka se toi jotain asiaa. Ja mä oon vaan silleen, tää ei liity tähän mun puhumaan tarinaan mitenkään. Joten mä vaan niinku lopetin sen puhumisen ja olin vaan silleen, mistä vitusta mä oon niinku puhumassa? Et mä en edes tiedä, että miten tää pitäisi jatkuu. Mä vaan havahduin ihan kokonaan hereille ja olin silleen, mä torkahdin, koska siis mä olin tässä nuokkunut jo pitkän aikaa ja sit vaan yhtäkkiä vaan nukahdin. Ja mä oon miettinyt tätä jo pidemmän aikaa, että onko mulla jotain taipumusta narkolepsiaan vai mitä.
Mutta tää on tälleen aamuvuoroviikkoilla varsinkin, niin mulla on niinku aivan järkyttävää tää illalla oleminen. Ja just se, että mulla on töissäkin välillä ongelma se, että mä saatan nukahtaa pystyyn ihan oikeesti. Niin joo. Tällainen pieni keissi. Nukahdin sitten puhelussa silleen, että minä puhuin. En mä tiedä. Ja mun kaveri vaan niinku se oli vaan silleen, että nukahditko sä oikeesti? Mä ajattelin, joo, nukahdin. Mulla ei mitään muistikuvaa, mitä on tapahtunut viimeisen 5 minuutin aikana, paitsi se, että mä olen pelannut ja mä oon päässyt ratoja läpi ja mulla ei ole mitään muistikuvaa asiasta. Me oltiin vaan yhtäkkiä toisella radalla kuin mistä mä aloitin sen tarinan ja mulla ei ole mitään hajua, mitä tapahtuu. Did Jack send you to force me to be mayor again? Tell him I won't do it. Not until the sky turns pink and manta rays fly. Oh, you're here with the Jorvik Gazette. Oi Jaakoppi, jes just se. Pandoria on olemassa. Everybody knows I breed the best Arabian horses on the island. But how did that come to be, you may wonder. It's a long story, but seeing as you are here... When I was a wee lad, my dad gifted me an Arabian filly I named Nina. I grew up with her and all was well, until the day she fell pregnant with twins. For humans this would be a joy, but for horse giving birth for twins is very dangerous. I was distraughted. Mitä vitusta laustaan? Distorted. No siis on kuitenkin niinku silleen hermostunut kautta jne. This could mean the end for my poor Nina. When Nina went into labor, I was on the farm alone. I ran around calling for help and a young lady answered, helping me deliver the foals. As if by miracle, the twins were delivered safely. That night I realized I had met my future wife, Evelyn. Ever since then, we've been breeding Arabians on the Goldspur farm, and it means even more to me since Evelyn... Nina's relatives roamed your fields today. Niin se pyysi kyllä juttua tosta arabialaisesta. Et ehkä... Ja muutenkin se tuntuu, että se ei halua puhua kuitenkaan vaimostaan. Why yes, they do. Just over there is Dune, a descendant of Nina. He's got the same gentle temper as he had. Thought he's a goofy fella. It's time to return to Iman with the story. No etpä se paljon siltä kysellyt. Welcome back to Charlaheim. I hope you had successful an interview. Remember, it's all about asking the right questions. My horse island story didn't go anywhere. It seems that Jorvik has collectively forgotten about the mysterious place. It's high time we took a break. I just placed an order for a stable box. Can you pick it up? I'll get some treats for Frost and Sahara while you're gone. They deserve break as much as we do. Todellakin tarvittavat breakin. Minä käyn hakemassa meidän tilauksen. That hits the spot. Thanks. Here's the snacks for Frost. Oh, and your drink too. Okay, we got our serious story. Now for some lighter reading. The gossip section. Jorvik's scandalous base. So let's get out there and find the hottest gossip that this island has to offer. I've already invited some people to Charlaheim to be interviewed, so you won't have to ride far. Write back to me when you're done. Oh, hey! I'm not here to gossip, I'm here to get people talk about dark going on across Jorvik. I mean stuff GDE is scheming about. Old Hillcrest, Bearpoint, Northlink, what do these places have in common? They're perpetually building sites swarming with GDE workers seemingly doing nothing.
I'm here to tell the people it's all a rush, like all a ruse, and that together we can uncover what they're really up to. I have the proof too. I managed to plant a rootkit into GD's comms network and uncover some suspiciously titled documents. Operation business as usual. See what I mean? My ride is here. I have to head back to Epona. I hope my tidbit was hard-hitting enough for Gazette, Caitlin. Stay sharp. Kiitos. For some light reading. Mä en tiedä, onko toi light reading se, että joo, täällä salaliittoteorioita nyt täällä GDin kanssa ja näin poispäin. Toivon, että se sitten kelpaa Jorvik Gazetteen. Tässä on seuraava. Farah. Let me tell you, truths are a gossipy bunch. Always at each other's throats. I stayed out of it, but the things I overhear are wild. Have you seen the rose bushes that line the silver song around Vildale? Avalon claims he manicures them meticulously, but I overhear another tweet saying that they were fake. No wonder they bloom all year long. Oh, Avalon! We got gossip on you! Speaking of Avalon, there's also a crazy rumor he's the only cloaked druid in the Vale. Whenever he does something embarrassing, he just blames the other cloaked druids and goes to the rant about Ulysses. But if he's the only cloaked druid, who's the one spreading rumors about him? Maybe he spreads rumors about himself. Well, he does like tea. Aivan. Hetkonen. Tää kyllä taitaa tulla takana. Jep. Seppämme. Konrad. Konrad. Kiitos. When I'm by my force, striking the hammer on the anvil, it's as if the world melts away. People treat me like I'm invisible, but I hear it all. For instance, did you know that Beatrice and Josh dated? Ooh. They parted amicably and remain friends to this day. And you know what Loretta does when she needs to let off some steam? She takes a swim in South Silver waters, in her clothes, right down to the riding boots and helmet. There's also... Oh, there I go, letting things slip again. I've said too much, leave me be. Mä jotenkin arvelin, että Beatrice ja Josh on voinut seurustella, mutta mun mielikuvissa on edelleen, että Josh ja Lisa on juttu. Et niinku, mä en tiedä onko se canon, mutta se on mun ajatuksessa edelleen, koska se on niinku basically canon kuitenkin jossakin maailmassa. No way, you got 3 stories already? I tried asking Cornelia about old Jarlheim gossip, but she wouldn't budge. That lady's tight-lipped, I tell ya. Okay, we have to make a choice here. Which story do you think should make a gossip section of the Jorvik Gazette? Tämä. Ehdottomasti tämä. Me ei kirjoiteta Moorlandista eikä druideista, vaan GD. An interesting choice. I can't wait to see how it lands with our readers. This paper is gonna be awesome. I'm entrusting you now with most important task, interviewing for our headline story. I've invited three people to Jarlheim to tell us their stories, speak with them and come back so we can decide which one will make the front page.
The Jorvik Rangers have made a fascinating discovery. We have found an abundance of new plant life on Jorvik. The flora was found in the mountain range above the Baroness racetrack, growing around a mysterious saucer-shaped object. Could they be planted from a prehistoric period, or maybe they are mutated? Whatever the case is, this is breaking news for botanists everywhere. Okay, that's actually cool. Se on ihan hyvä vaihtoehto. There was a huge fire roaring over New Hillcrest today. The skies were black with smoke and the townsfolk were running around like headless chickens. Sä puhut siitä? Okei, joo. Tää on meidän tarinatehtävä, I guess. Tai sitten hän on polttanut. They say I started in the bakery kitchen. But not that I know anything about that. Thankfully a group of riders came by and helped me. I mean, whoever started the fire, I would have consumed the entire town otherwise. Okei, eli hän on polttanut pohjaan jotain. Aivan. I've been studying the castle up on the Golden Hills. It's called Marshentest Castle, and I want everyone know about it. Joo, mäkin haluun. I've discovered a lot about when the castle was built, the little-known royal family of Jorvik, and even some rumors about who might be living there now. Wouldn't that make good front-page story? Siinä on paljon se on hyvä, mutta siinä on paljon ruumoreita, kuulopuheita ja tämmöstä, niin en oikein tiedä. Mä tykkään siitä, onko se liian tylsä se kasvijuttu? Mun mielestä se on mielenkiintoinen, plus siinä on ufoja. Okay, we have 3 headlines at the hand. Now for the all-important question. Which story do you think should make the front page of the Jorvik Gazette? Plant life spring from saucers. Buns burn as a... oh no. Marvelous Mysteries Joo, ei. Tämä on liian hieno otsikko. Mun mielestä The Strange Plant Life Spring from a Saucer-Shaped Object. It's quantic yet captivating, just like Jorvik. Now we have headlines for tomorrow's edition. One last thing for today, we need some pictures of Jorvik stables. If you fancy yourself a photographer, take this camera and snap a few shots of it for me. No se on tuttua puuhaa. Hetkinen. Use the item. Ehkä ei tarvitse ihan kaikkea. Voisin ottaa vielä täältä ainakin. No joo, en mä sitä, että mä ajattelin niinku tätä maisemaa, mutta ok. Ei sitten. Tästä sitten on ratkaisu. Tää on itse asiassa, tästä voisi tulla ihan kiva. Yeah, my ass. Oli hyvä kuva. 5/5. Whoa, look at this. Way to go, Shutterbug. I'll be printing our first edition now. Come back tomorrow so you don't miss the launch. Okei. No, mä sitten kuvailen tän sillä tavalla, että lauantaina jatketaan tätä tehtävää. Koska mulla ei ole SC:tä niin kuin nytten, että voisin ottaa ton. Se maksaa niin paljon toi yöpyminen. Joten jees, me jatketaan tästä sitten sillä tavalla, että lauantaina jatkuu tää pelailut. Sen verran kuitenkin näytän täältä, mä nimittäin tajusin, että mähän näytin vain nämä, niin kuin uudet varusteet, mutta täällähän on niin kuin uusia vaatteita myöskin. Ja nämä oli oikeastaan tosi kivoja. Että täällä on just se musta, keltainen, valkoinen ja sininen, kuten aikaisemminkin. Ja sitten meillä on erilaisia kenkiä, mitä voi sitten yhdistellä, miten haluaa. Mä tykkäsin niin kuin tästä yhdistelmästä näiden housujen kanssa. Tää oli tosi kiva.
Ja sitten löytyy kypärääkin myöskin. Ja sitten on tämmönen kokonaisuus. Very nice, very nice. Mut joo. Eipä kuulkaa sen kummempaa kuin, että me nähdään lauantaina sitten SSOn parissa uudestaan. Se oli sitten morjesta!